No niin, Pro-uutisista Katja Palhus, hyvää torstaita. Tänään puhutaan kilpailukykysopimuksesta metsäteollisuudessa ja mä oon saanut haastateltavaksi sopimusalaa vastaava Jari Ushanovin. Tervetuloa. Kiitos Katja. Mitkäs alat on, joiden kilpailukykysopimusneuvottelupöydässä istut? Sopimusala vastaavana mä edustan paperiteollisuutta, mekaanista metsäteollisuutta ja puusepän teollisuutta. Miten nämä neuvottelut on sujuneet? No, neuvottelut on sujuneet meidän näkökulmasta vähän liiankin verkkaisesti. Mikä siellä hiertää? No, käytännössä tämä työajan lisääminen on osoittautunut hyvin hankalaksi asiaksi neuvotella ja tähän liittyen paikallinen sopiminen, mitä me haluttaisiin edistää, niin on osoittautunut, että meillä ei nyt näkemykset metsäteollisuuden kanssa ole yhteneväiset siinä mielessä, että sopimukseen voitaisiin kovinkaan nopeasti päästä. Okei. No minkälaista palautetta on tullut Pro-jäseniltä tähän kilpailukykysopimukseen ja työajan pidentämiseen liittyen? Se palaute, mitä on tullut, on ollut pääsääntöisesti kriittistä ja oikeastaan myös sitä kautta, että nyt on meidän jäsenkunta tavallaan vasta havahtunut siihen tosiasiaan, että tämä työajan lisääminen on tulossa jäädäkseen, eikä vain tilapäisesti tämän kilpailukykysopimuksen ja siihen liittyvän mahdollisen työehtosopimuksen 12 kuukauden jakson ajaksi. Aivan. Minkälaista porukkaa prolaiset on? Että näitä kolmea sopimusalaa niin sovelletaan noin 5000 henkilön työehtoihin. Mitä he tekevät? Joo, meillä on tosiaan näillä sopimusaloilla ylikin 5000 prolaista jäsentä ja heidän tyypillisiä tehtäviä ovat esimies- ja asiantuntijatehtävät, esimerkiksi työnjohtajat, vuorotyönjohtajat. Konttoripuolella meillä on paljon toimistoväkeä, esimerkiksi palkanlaskijat vastaavat. Sitten on työn suunnittelijoita asiantuntijatehtävissä, kunnossapidon puolella esimiestehtävissä, näin poispäin. Että aika laajasti koko toimihenkilökirjo näiltä aloiltakin löytyy. No niin, metsäteollisuudessa tapahtuu. Tässä on nyt tähän toukokuun loppuun aikaa enää ihan muutamia päiviä ja neuvottelut pitäisi saada loppumaan. Miltäs näyttää? No siihen nähden, mitä sanoin tästä haastavasta neuvottelutilanteesta, niin olisi käytännössä suotavaa, että tämä meidän vastapuoli haluaisi myös edistää paikallista sopimista ja voisi nämä meidän näkemykset siinä mielessä lähestyä toisiaan, ettei se tuntuma meidän paikallisen sopimisen edistämiseen ole se, että paikallisen sopimisen sijaan työnantaja, niin kuin nyt näyttää, haluaa lisätä lähinnä paikallista sanelua sen aidon ja oikean paikallisen sopimisen sijaan. Eli tästä me ollaan melko huolissamme, tästä asenteesta. Okei, toivottavasti neuvotteluissa tapahtuu vielä lähentymistä. Mut kiitos haastattelusta. Kiitos, tätä toivomme, että lähentymistä tapahtuu. Joo. No niin, ei sitten muuta kuin lisää uutisia vielä osoitteesta proliitto.fi ja hyvää illanjatkoa.